tässä olisi nyt raaka-aineet, mitä me tänään tarvitaan ruoan laittamiseen. Elikkä siinä olisi friteerausöljyä ja siinä olisi perunat ranskalaisia, jauhonen peruna, sipulia, näette sit mihin tulee, ja sitten kananmunaa ja auringonkukkaöljyä ja sitruunamehua ja sinappia, luisianakkajunimauste ja sit toi SPG salt pepper garlicmauste ja täyteläinen piimä. Ja sitten on kananpojan paistileike. Hyvää päivää. Aloitetaan tää homma nyt tosta majoneesin tekemisestä ja sitten maustetaan noi kanat ja oikeastaan maustetaan ensin noi kanat ja laitetaan ne vähäksi aikaa jääkaappiin venaamaan ja tehdä majoneesiin. Sitten jatketaan taas eteenpäin. Pysykää hei kanavalla ja tulkaa katsomaan tätä mun ruuanlaittoa. No niin. Tässä meillä olisi nyt nää kananpojan paistileikkeet. Leikkuu lauta toho. Sit vaan täältä ottamaan, niin ja toivottavasti mun puukot on teräviä. Ei kauheasti oteta näitä läskejä pois, mutta silleen noin, mitkä ravikkuu tossa reunalla, niin ne tuo kumminkin kans vähän makuu tohon kanaan. Niin. Loput mä teen uunissa. Vuoka tosta noin. Sit aletaan yhdellä kädellä pistää tänne pohjalle näitä meidän kanoja. Luisiana kajunia. Tolleen. Sopivasti. Sitten tulee tää meidän valkosipulisuola. Salt, pepper ja garlic. Sitäkin saa olla ihan hyvin. Sitten vähän taas tän mauste kädellä käännellään ja väännellään näitä meidän kanoja täällä. Nämä loput saa mennä nyt jääkaappiin ja tekeytymään sinne, niin tehdään ne sitten myöhemmin. Sitten aletaan tekemään meidän majoneesia. Sinne menee meidän kananmunat. 2 kappaletta. Noin. Sitten pistetään meidän auringonkukkaöljy.
Voi pistää oliiviöljyäkin, että on vähän terveellisempää, mutta kyllä mä veikkaan, että tääkin on aika terveellistä. Sitten pistetään tää tohon. Veikkaisin, että tohon jonnekin 400 millilitraa. Ehkä vähän yli, 4,5. Sitten maustetaan se sitruunalla. Vähän tota sitruunan makua sinne ja suola oman maun mukaan. Sitten sinappia. Tätäkin saa tulla oman maun mukaan, että mun mielestä mitä enemmän tätä on, niin melkein voisi sanoa, että parempaa on. Tuon verran tonne tämmönen sauva sekoitin. Se on valmis. Vähän kaapitaan vielä. Tässä meillä pienet maistiaiset. Sitten me pistetään tää jääkaappiin. Mä tykkään tosta sinapin mausta, että se paistaa vähän läpi sieltä, mut kannattaa laittaa vähän vähemmän, jos haluaa, niin kukin on omaan makuun. Niin. Hiukan vielä toi, pistetään tätä sitruunaa. Vähän tuo sitä hapokkuutta lisää tonne. Meillä on nyt tässä lötken 30 senttinen pannu. Tää on aika iso. Niin tähän me nyt pistetään sitten nää meitin nää öljyt lämpeämään. Lähetään kaatamaan. Toi voisi jo riittää. Sit vaan, joo, sit odotetaan, että öljy lämpee ja aletaan tekemään näitä kaikkea muita. Sitten meillä on hyvin terävä puukko. Minähän en näitä nyt kuori. Nyt me lähdetään ottaa tommosia sopivia viipaleita. Tossa on vähän huono. Otetaan päät pois. Siinä on meidän perunat. Sitten otetaan sipulia. Tehdään suht paksuja. Rollattiis. Noin. Sittenhän on meidän kanat vielä. Tarvitaan 3 lautasta. Ja
yhteen tulee tätä kajunia. Tulee sopivasti. Kautasi kunnikin tulee ja tuota meni äsken. Et ottaa nenä. No niin. Sitten meidän tarvii vähän sekoittaa sitä. Sitten pankokoehpujauhoja vielä. Tähän viimeiseen. A-piimä. Tää on sit aika herkullinen. Kohdistetaan tonne pannulle. Tässä on hyvä tää mittari tässä hommassa, kun kokeillaan puista paistinlastaa tonne. Kokeillaan puista paistinlastaa tonne noin öljyjoukkoon, niin sit kun se alkaa todella hyvin poreilemaan, niin sit se on valmis. Tässä meillä on nyt öljy pikkuhiljaa vähän lämmennyt, niin kokeillaan. Aika hyvä alkaa olemaan, niin kuin huomaatte. Kattokaa. Alkaa porisemaan tolleen, niin annetaan vielä hetki olla. Sitten heitetään loput tonne. Varovaisesti koitetaan pistää, että ei kannata heittää, niin sit lentää muuten öljyä. Sitten annetaan olla joku 3-4 minuuttia tuohon lautasen päälle talouspaperiin vähän, mihin sit pistetään näitä ja suola valmiiksi ja alkaa väri muuttumaan jo perunoissa. Tulee muuten sit todella hyvä mättö. Wow. Ui. Tää kannattaa huolella pitää tuolla. Vähän sekoittaa vaikka välillä. Mä en ole yleensä kelloa niin kauheasti katsonut, kun mä näin teen. Huomaa tosta väristä yleensä sitten. Nyt ne on about ollut sen 4 minuuttia. Sit otetaan lautaselle talouspaperin päälle. Suurimmat öljyt valuu. Suolaa. Elikkä sit käytetään piimässä vähän maustetta ja piimä.
Sitten nämä huolehditaan hyvin täällä pankossa. Piimässä ja mausteessa ja taas piimässä. Nyt vähän pankoo. Tää on vähän sotkusta hommaa näköjään, ainakin mun käsittelyssä. Vähän valutetaan näitä öljyjä. Tässä. Siinä on vähän salaattia, tomaattia ja sitten on meidän jauhosista perunoista ranut ja sitten on noin kanat ja siinä on vähän lisää kanaa ja jos jaksaa niin ketsuppia, tulinen majoneesi ja tavallinen majoneesi mikä tehtiin. No niin. Lähden tästä maistelemaan. Elikkä tässä on meidän... Maistetaan ensin ketsupilla. On kyllä. Hyvä. Tää tavallinen majo. Kyllä. Tulinen majo. On kyllä hyvä. Oi. Vähän majoa. Oi, oi, oi. Oi vitsi, tää kanaa on hyvä. Huh. Vitsi, tää on hyvä. Vähän majoneesia. Älyttömän mehukasia. Katsokaa tätä. Voi sanoa, että on onnistunut jo. Syödään nyt paljon näppeinä. Vähän salaattiakin. Sitten pistetään vähän ruokajuomaa. Piimää. Ai vitsi, tää kana on hyvä.
näihin kuvia tunnelmiin, se on moro. Nälkä lähtee varmasti. Ui. Ui. Nää ensi videolla.